Putin vaati Ukrainaan presidentinvaaleja. Tiedossa ei ole, saisiko ehdolle asettua muitakin kuin Putin. Valkeakoskella surmattiin traagisesti 15-vuotias tyttö. Teosta epäillään 18-vuotiasta miestä, jolla on ennestään rikostausta. Epäilty muun muassa oli 2 kuukautta aiemmin julkisesti julistanut fetissiään kuristaa nainen hengeltä. Epäilty otettiin tuolloin kiinni. Poliisi sanoi so, koska kukapa ei uskoisi poliisin puhutteluun. Ikävä kyllä poliisit eivät muistaneet torua, että myös tytön kuristaminen on so, eikä pelkästään naisen kuristaminen. Tämän seurauksena netissä pohditaan, haluaisiko nainen törmätä metsässä mieluummin miehen vai karhuun. Mitenkään syitä vähättelemättä tai pohtijoita syyllistämättä, olisiko reilua kysyä myös, haluaako miehet mieluummin törmätä sängyssään naiseen vai merimursuun. Seiskan mukaan Valdon avovaimo Susanna on saanut ympäri korvia Valdolta. Valdo kiistää todeten, että avovaimo on vain puristellut itseään käsistä. Kuulostaa perinteiseltä perjantai-illan nakkikioskin jonolta, jossa kaikki vaan puristelee itseään käsistä. Ehkä Susanna ihan aiheesta puristelikin itseään käsistä, johtuen huonosta omasta tunnosta. Sillä Seiskan mukaan Susanna on vuosia sitten luullut 3-vuotiaan lapsen hiuksia WC-kahvaksi ja ihmetellyt miksei pönttö tyhjene vaikka kuinka vetää. Ylilaudan julkisjuoruista löytyy video, jossa Iida Vainio haluaa Artsien mällit sisäänsä. Mysteeri selviää vain katsomalla. Miksi Iidan pitää ottaa housut pois ja mistä löytyy mälliä? Itse nuuskaan housut jalassa.